Mä en näistä oikein ymmärrä. Paljonkohan ensi talvikin tulee maksaa? Energianeuvonta antaa puolueetonta tietoa energia-asioissa Suomen jokaisessa maakunnassa. Kenelle energianeuvontaa tarjotaan? Energianeuvontaa tarjotaan kuluttajille, yrityksille ja kunnille. Voit soittaa tai lähettää sähköpostia, kun mieltäsi askarruttaa joku energia-aiheinen kysymys. Paljonko neuvonta maksaa? Energianeuvonta on kysyjälle ilmaista ja voit ottaa yhteyttä vaikka useamminkin. Eikä se maksa mitään. Neuvontaa rahoittaa Energiavirasto, joka on valinnut neuvojat jokaiseen maakuntaan. Mitä energianeuvonnasta yleensä kysytään? Ainahan lämmityskustannukset kiinnostaa. Halutaan tietää, mikä lämmitysmuoto olisi sopivin ja onko hankintaan saatavilla avustuksia. Myös sähkösopimuksista on kysytty paljon viime aikoina. Kuinka nopeasti kysymyksiin vastataan? Osa energianeuvojista on tavoitettavissa puhelimitse aina arkipäivisin, osalla taas on päivystysaja. Sähköpostia voit lähettää aina ja niihin pyritään vastaamaan mahdollisimman nopeasti. Tarjoaako energianeuvonta sähköposti- ja puhelinneuvonnan lisäksi muita palveluita? Osa energianeuvojista lainaa esimerkiksi lämpökameraa ja energiankulutusmittareita, joilla saa hyvän käsityksen siitä, mihin energiaa kuluu. Onko energianeuvojia mahdollista tavata kasvotusten? Kyllä, moni energianeuvoja on mukana oman alueen tapahtumissa, jolloin voi kysyä ihan kasvotusten. Tapahtumat on maksuttomia. Moni energianeuvoja päivittää tietoa tapahtumista esimerkiksi Facebookiin, joten kannattaa etsiä oman alueen neuvoja sieltä ja laittaa seurantaan. Tarkista oman alueen energianeuvoja sekä päivystysajat osoitteesta energiavirasto.fi/energianeuvonta.